Yliöisessä ja pahassa maailmassa varjelisit meitä kaikesta vaarasta, joka meidän ympärillämme on. Tietäen sen, että me olemme taistelemassa maailmaa, perkelettä ja omaa lihaa vastaan. Vahvista meitä uskossamme. Tee meitä, rakas Isä, kelvollisiksi sinun edessäsi. Vielä Sionin vuorin vartijoita olemaan tämän vähän viipymisen ajan, kuin täällä viipymme vieraan maan päällä. Ja tänäkin iltana, Isä rakas, henkesi kautta kirkasta meille pyhää totuuttasi. Avaa sinun sanasi meidän eteemme ja anna meille ymmärrys ja viisaus käydä sitä katselemassa, että me tiedämme, että se on sinun henkesi valaistuksesta eikä meitä ihmisviisauden jälkeen. Pyydämme, että sinä tänäkin iltana avaisit kaikkein meidän korvamme kuulemaan ja sydämemme kätkemään sitä, mitä sinä tahdot sinun rakkaalta isälliseltä sydämeltä jakaa sinun lapsillesi. Ja niin rukoilevia lapsiasi kuulee, Isä meidän, joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, lähestyköön sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi niin maassa kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme meidän velvollisillemme. Älä johdata meitä kiusaukseen, mutta päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tämän jälkeen jatkamme veisaten virrestä 201. Kaksisataayksi. God's peace. I think I'm going to take from First Epistle of Peter, from the very first chapter, and I haven't decided yet just exactly where I'll break off.
Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus lisääntyköön kaikkein meidän tykömme taas tänäkin armoiltahetkenä ja aina elämämme loppuun asti. Aamen. Tahtoisin tänä iltana lukia Jumalan sanaa ennen kirjoitettua Pyhän Pietarin kautta hänen ensimmäisessä epistolassansa, ensimmäisessä luvussa alkaen, täältä 16 jakeesta sen luvun loppuun asti. Sillä rukouksella taas tänä iltana, että armon Jumalamme olisi meidän kanssamme, ja hän hänen oman sanansa kirkastaisi meille meidän sieluimme hyödytykseksi ja meidän sieluimme ravinnoksi. Sanat kuulemme täällä tänä iltana luettuna Jeesuksen pyhässä nimessä. Sillä kirjoitettu on, teidän pitää pyhät oleman, sillä minä olen pyhä. Ja jos te rukoilette sitä Isää, joka tuomitsee kunkin töidensä jälkeen ilman ihmisten muodon katsomista, niin katsokaa, että te teidän viipymisenne ajan pelvossa vaeltaisitte. Tietäen, ette te ole katovaisella hopialla eli kullalla lunastetut teidän turhista menoistanne, jonka te Isäin säädystä saitte, vaan kalliilla Kristuksen verellä niin kuin viattoman ja puhtaan karitsan, joka tosin jo ennen oli aivottu kuin maailman perustusta pantu oli, mutta ilmoitettu viimeisinä aikoina teidän tähdenne, jotka hänen kauttansa uskotte Jumalan päälle, joka hänen kuoluista herätti ja hänelle kunnian antoi, että teillä olisi usko ja toivo Jumalan päälle. Ja tehkää puhtaaksi teidän sielunne totuuden kuuliaisuudessa, hengen kautta veljelliseen rakkauteen, joka vilpitön olisi, ja olkaat keskenänne palavaissa rakkaudessa puhtaasta sydämestä, niin kuin ne, jotka jälleen syntyneet ovat, ei katovaisesta, vaan katomattomasta siemenestä, elävästä Jumalan sanasta, joka iankaikkisesti pysyy. Sillä kaikki liha on niin kuin ruoho, ja kaikki ihmisen kunnia niin kuin ruohokukkainen. Ruoho on kuivettunut ja sen kukkainen lakastunut, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti, ja se on se sana, joka teidän seassanne saarnattu on. Aamen. Olemme saaneet nyt kuulla Jumalan sanaa luettuna, jota on Pyhä Pietari kirjoittanut tänne hänen ensimmäiseen epistolansa, jossa hän on kehoittanut Jumalan lapsia vaeltamaan täällä kuuliaisuudessa niin kuin ainakin kuuliaiset lapset. Ja sen johdosta kehoittaa pyhyyteen jokaista Jumalan omaa. Lainaa vielä kirjoitetusta sanasta, olkaat pyhä, niin kuin minäkin olen pyhä. Nyt tämä herättää jokaiselle meille tämän kaltaisen katseen, että miten taitaa tämä turmeltunut synnin ihminen omistaa sen pyhyyden, joka Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa on. Ei varmaankaan meidän parhaatkaan pyrkimykset tämän maan päällä taita meille tätä pyhyyttä, vaikka kuinka siihen ahkeroisimme. Tosin oli, että neuvot olivat kalliit täällä, totuudessa ja hengessä kilvoittelemaan uudessa kuuliaisuudessa Herran Jeesuksen Kristuksen käskyn jälkeen. Mutta nyt kun hän kääntää siitä katseen, että meidän tulee olemaan pyhät niin kuin hän itse pyhä on,
Jokainen synnin lapsi alkaa itseänsä katselemaan ja tutkiskelemaan, ja yhdessä sanomaan, että en minä kuitenkaan tunne itsessäni ulkonaisessa ihmisessä tätä pyhyyttä, joka voisi verrata meidän Herramme Jeesuksen pyhyyteen. Siis ei ole apostoli Pietarin tarkoitus tässä opettaa yhtäkään Jumalan lasta siihen pyhyyteen, jonka voisi ihminen saattaa itsellensä hänen hyvistä töistä tai mistään hänen ahkeroimisesta tämän maan päälle, vaan tahtoo muistuttaa ihmiskansaa, erinomattaen hänen omia lapsiansa, minkä kautta ja millä tavalla on Jumala pyhyydensä antanut hänen lapsellensa, jota emme ole luonnon puolesta eikä luonnon ihmisessä koskaan tulleet käsittämään, emmekä tule käsittämään, vaan Jumala tahtoo meille kirkastaa tässä kirjoitetussa kohdassa, miten on tämä pyhyys meillä saatavana, ja muistuttaa vielä meitä, jotka olemme tätä pyhyyttä kantamassa, joka Herran edessä kelpaa, että miten me olemme sen osalliseksi tulleet. Sillä uskomme, että tuon taivaallisen Isän kasvojen edessä hänen lapsilaumansa pyhänä niin esiintyy. Tänäkin iltana täällä kaukaisessa idän rannikolla, jossa aivan vieraina olemme teille, olemme löytäneet täällä Jumalan lapsia. Tälläkin paikkakunnalla hyvin harvalukuisia. Ette ole Jumalalta unohtettuja, vaikka olette niin eroitettuna luonnollisissa suhteissa suuremmasta joukosta Jumalan omista. Kuitenkin teitäkin tunnetaan ylhäisessä kotimaassa pyhyyttä kantavaisina. Te olette jo kokemusten kautta tässä kristillisyydessäkin tulleet tietämään ja tuntemaan, miten te olette tämän pyhyyden saaneet. Ei tämä ole outoa sanaa yhdellekään meille. Vaan kun Jumalan sana on meidän edessämme, käymme hetkeksi katselemaan täällä, kuin Pietari tämän kirjoituksen kautta avaa meidän eteemme tämän kaltaisen paikan, jossa saamme käydä katsomassa pyhyyttämme Jumalan sanan valossa. Ja vieläpä rinnastamassa meidän pyhyyttämme uskon kautta tämän Jumalan sanan kohdalta, onko se yhtä pitäväinen. Meille on ollut aina opetuksia vanhaimkin saarnaajain kautta, että jos epäilyksiä tulee meidän autuutemme asioista, käännymme tänne Jumalan sanaan, se meitä voi vahvistaa ja lohduttaa meitä uskossamme. Ja vielä oli sen kaltaisia katseita vanhain saarnaajain suhteen, että he kehoittivat meitä tai kehottavat meitä katselemaan vanhain lampain jälkiä, jos me vielä tunnemme niitä. Ja jos me olemme samoilla jäljillä, kun olivat nuo vanhat lampaat, jotka kulkivat yli paimenen Herran Jeesuksen jäljessä, aina kuunnellen häntä, kuin hyvä paimen kutsuu rakkauden äänellä heitä seuraamaan häntä. Sillä se on tuo ylipaimen Herra Jeesus kuvattuna Jumalan sanassa, että hän on niin kuin lammasten paimen. Hän käy laumansa edellä ja hän kutsuu heitä. Ja Jeesus sanoo itse siitä, että lampaat kuulevat minun ääneni ja seuraavat minua. Ihmeellinen Jumalan sana, kuin kirkastaa Herran Jeesuksen armovoimaa tuo näköiselle tämän vertauksenkin kautta, että ei ole Jumalan armo koskaan takapäin yhtäkään hänen lastansa ajanut, vaan paremmin hän on
vetänyt puoleensa rakkauden äänellä, joka on hyvän paimenen ääni. Ja niin hän jatkaa meille tänä iltana kertoellen tätä kertomusta, jota olemme jo saaneet kuulla luetussa kohdassa tässä Pietarin kirjassa. Ja jos te rukoilette sitä Isää, joka tuomitsee kunkin töidensä jälkeen ilman ihmisten muodon katsomista, niin katsokaa, että te teidän viipymisen ajan pelvossa vaeltaisitte. Nyt hän kääntyy näiden ihmisten puoleen muistuttaen heitä, että he rukoilevat nyt sitä Isää, jos he rukoilevat sitä Isää, joka tuomitsee kunkin töitensä jälkeen, niin kuinka meidän pitäisi myös täällä vaeltaa nyt tämän vähän viipymisen ajan pelvossa. Mitä se tarkoittaa, että Jumalan lapsi pelvossa vaeltaa täällä tämän vähän viipymisen ajan? Ensinnäkin kun katselemme, että Pietari osoittaa tässä sanan muodossa, että meillä on vähän hetki vaan olla tämän maan päällä. Vielä kaikkein nuorinkin Jumalan lapsi huomaa omalle kohdallensa, kuinka aivan lyhyt on tämä meidän tämän maan päällä olemisen aika. Ja kun Jumalan sana katselee meidän olin aikaa tämän maan päällä, se tahtoo vertailla sitä loppumattomaan iankaikkisuuteen. Ja kun me täällä vähän aikaa vain olemme, täällä kiusausten maassa ja murheen laaksossa, niin on täällä Jumalan sanan opetus meille, että me sen vähän aikaa pelvossa vaeltaisimme. Tämä pelko ei ole, niin kuin on kirjoitettu Herran apostoli Paavalin kautta, ei ole orjan pelko, vaan se on lapsen pelko, niin kuin lapsi isänsä rakkauden tähden pelkää. Ei yksikään Jumalan lapsi siis ole opetettu pelkäämättömäksi Jumalan lapseksi, vaan paremmin opetettu ei ole enää orjan pelko, vaan on rakkaus Jumalan saanut vaikuttaa meissä lapsen kaltaisen pelvon, joka vaikuttaa meidän sydämissämme ja meidän sieluissamme tehdä sitä, mitä on Isälle Jumalalle odollista ja mikä olisi hänen sydämelle parasta meidän elämässämme. Ei tähänkään ole Jumalan sana pannut pakkoa päälle, kuin se on niin suuren ehton antanut jokaiselle ihmiselle, että hän saa valita tämän maan päällä, josko hän tahtoo olla kuuliainen Jumalalle, tai joko hän tahtoo tottelemattomuudessaan itse päällensä vetää tuon vanhurskaan Jumalan hirmuisen ja iankaikkisen tuomion. Jumala on näin aivoitustensa jälkeen säätänyt asiat kaikkien ihmisten suhteen. Me Jumalan lapsena monta kertaa katselemme ihmisten jumalattomuutta ja ihmettelemme sitä, että miten tuo Jumala sallii tämän kaltaisia maan päällä olemaan. Vielä omassa tottelemattomuudessakin katselemme, että kuinka tuo Jumala kärsii meidänkin uppiniskaisuutta ja tottelemattomuutta. Meidän isämme on sellainen hänen lapsiansa kohtaan, että hän on pitkämielinen ja kärsivällinen. Niin hän on myös niitä kohtaan, jotka ulkopuolella ovat. Hän on heille valmistanut iankaikkisen elämän, ja hän kutsuu kansaa sen osallisuuteen. Mutta joka sen hylkää epäuskon kautta, hän jää osattomaksi Herran valmistuksista. Mutta Jumala on ehtoollinen Jumala ja antaa ihmiselle sen vallan, että hän saa valita itsellensä elämän taikka kuoleman. Mutta nyt kun hän kääntyy näitä Jumalan lapsia puhuttelemaan, hän opettaa heitä elämää katselemaan, ei kuolemaa, vaan elämää. Tietäen, että me vähän aikaa viivymme täällä,
luonnollinen kuolema kaikille meille tulee. Emme tiedä sitä päivää, se on salattu Jumalan puolesta jokaisen kohdalle. Se voi tulla aikaisemmin tai myöhäisemmin. Meidän omalle kohdalle sitä emme voi sanoa yksikään. Mutta sen me tiedämme, jokaisen täytyy meidän kuoleman kautta kerran siirtyä ajasta loppumattomaan iankaikkisuuteen. Mutta nyt kun on elämä saatu Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa, niin nyt on toivo ihmiselle annettu, että hän katselee kuoleman virran toiselle puolelle, ei hirmuista kadotusta ja iankaikkista kuolemaa, vaan elämää Kristuksessa Jeesuksessa iankaikkista. Tämän säilyttämiseksi on opetettu Jumalan sanassa, että me täällä pelvossa lapsen kaltaisena matkaa tekisimme. Ja nyt on meille muistutus, millä tavalla meitä on lunastettu. Tietäen, ettei teitä, siis katoavaisella hopialla eli kullalla ole lunastettu teidän turheista menoistanne, jonka te isäin säädystä saitte, vaan kalliilla Kristuksen verellä niin kuin viattoman ja puhtaan karitsan. Nyt on täällä meille muistutus taasen meidän sieluimme hinnasta. Ja mitä Jumala on suuressa rakkaudessansa meidän sieluimme edestä, niin valmistanut ja minkä makson hän on tehnyt. Tämä ei ollut nyt maallisen tavaran arvoista tai kaltaista, kun hän huomauttaa, että ei meitä ole lunastettu, ei hopialla eikä kullalla. Tämä oli nyt rajoitettu, jos näin olisi ollut, että ihmisen sielulle olisi pantu rajoitettu arvo, että sitä voisi näin maallisella tavaralla ostaa täällä. Tässäkin Jumalan viisaus käy katselemassa ihmisviisautta, jonka on vaikuttanut niin paljon, että on moni saanut sen katseen sielunsakin asiasta, että hän voi tyyvyttää Jumalaa hänen omalla uhraamisellansa. Ja monet ovat siihen uhranneet paljon, että heidän sielunsa paremmin kelpaisi Jumalalle. Mutta kuin tämän kaltaiset uhrit eivät kelpaa Jumalalle, vaan parhaatkin ovat niin kuin saastainen repale tuon meidän Jumalamme edessä, niin hän tahtoo kohdistaa meidän katsettamme tuonne Kolkatan keskimmäiselle ristille, että siellä on sielun hinta maksettu, siellä on lunastuksen voima, joka Herran Jeesuksen Kristuksen kalliilla verellä on, niin lunastettu sinun ja minunkin sielu iankaikkisesta kadotuksesta ja kuolemasta. Nyt tämä nostaa arvoa ihmisen silmäin edessä ja hänen sydämessänsä hänen oman sielunsa autuuden suhteen. Kun hänen katseensa vietään tuonne Kolkatalle katsomaan, mitä Jumala on meidän sieluimme edestä maksanut, joka tosin jo ennen oli aivottu, kuin maailman perustus pantu oli, mutta ilmoitettu viimeisenä aikona teidän tähdenne. Tässä on huomaus meille taasen tai huomautus, ettei tämä ollut sellainen asia, että se olisi Jumala yhtäkkiä tämän päättänyt, vaan että se seurasi sitä Pyhän Jumalan aivoitusta, kun hän oli tämänkin jo säätänyt ja määrännyt ennen maailman perustusta oli laskettu, että ihmisen sielu tulee lunastetuksi, mutta hänen asettamalla ajallansa hän lähettää ainokaisen poikansa Herran Jeesuksen Kristuksen tämän syntimaan päälle lunastamaan tuota langennutta Aatamin lasta. Tämäkin oli kaikki Jumalalla tiedossa ennen kuin hän maailman perustusta oli laskenut, mutta hän ajallansa määrätyllä antaa sen meidän keskellemme ja meidän edestämme kärsiä ja kuolla, meidän synteimme täydelliseksi maksoksi, ja
hänen jälleen herättää ylös kuolleista meidän vanhurskauttamisen tähden, josta hän tuopi meille näkösälle vielä meidän tekstikohdassamme. Jotta hänen kauttansa uskotte Jumalan päälle, joka hänen kuolluista herätti ja hänelle kunnian antoi, että teillä olisi usko ja toivo Jumalan päälle. Nyt hän vetoaa jokaisen Jumalan lapsen katselemaan uskoa Jumalan päälle Herran Jeesuksen Kristuksen kautta, ja tuo vanhurskauttamisopin niin lähelle meille tänä iltana, että voimme hyvin käydä katselemassa tuon pääsiäisen suurta merkitystä, jota mekin olemme aivan jonkun päivän päästä nyt viettämässä, ja jonka tähden olemme täälläkin teidän keskuudessanne seuroja pitämässä yhdellä rukoushengellä, että Jumala saattaisi meitä tuonne Kolkatalle johdattaa, mutta ei sinne meitä jättää, vaan myös johdattaa meitä katselemaan ylösnousemuksen voittovoimaa, joka Kristuksessa Jeesuksessa on. Ja kuin Pietari katselee Jeesuksen ylösnousemista kuolemasta, niin hän täällä näkee sen arvon, jonka sille annettu on, ja sen suuren vaikutuksen, jonka Jumala on saattanut meidän kohdallemme sen ylösnousemisen voittovoiman kautta, kuin sanoja hänelle kunnian antoi, että teillä olisi usko ja toivo Jumalan päälle. Jos ei olisi Herra Jeesus kuolleista noussut ylös, niin meidän uskomme olisi aivan turhaa, ja ei meillä yhtään toivoa olisi tämän maan päällä. Mitenkä me nyt käsitämme tämän kohdan kuin Pietari, ei ainoastansa tässä paikassa, vaan vielä toisissa paikoissa tuo näkösälle, mahdottomuutta ihmisellä omistaa uskoa elävää Jumalalle kelpaavaa, ellei hän usko Jeesuksen Kristuksen ylösnousemisen voittovoiman päälle. Me tiedämme sen, että Jeesus ei pysynyt kuoleman haudassa. Ei hän pysynyt helvetin syvyydessä, vaan hän voitollisena nousee. Hän oli voittanut kuoleman, hän oli voittanut haudan, hän oli voittanut helvetin voimat, hän oli voittanut myös kaikki sielun vihollisen kahaleet, ja nyt hän nousee sieltä suurena voittajana kuoleman haudasta ja helvetin pohjasta. Ja mikä oli hänellä tärkein asia ihmisten sieluin autuuden edestä? Me tiedämme sen, että silloin kun Jeesus uhraa itsensä Kolkatalla, suuri piinan kuolema ja vaiva, häpiällinen oli hänen kuolemansa, kun hänen verisuonensa avattiin siellä ja hän verensä viimeiseen pisaraan asti vuodatti meidän syndisten edestä ja niiden tähden. Kaikki oli valmistettu, mitä Jumala oli tahtonut poikansa kautta valmistaa meidän sieloimme autuudeksi. Mutta jos me jätettäisiin ainoastansa ristin juurelle katsomaan Herramme Jeesuksen Kristuksen kuolemaa, me jäisimme silloin vaikeroimaan hirmuisen tuomion alaisena siinä katselemaan, että Jumala on valmistanut, mutta minä olen osattomaksi jäänyt. Niin täällä tahtoo tämä Jumalan sana kirkasta. Sen tähden se niin monta kertaa tuntuu murheelliselta, kuin katselemme maailmassa kansan paljoutta, jotka todella ovat saaneet käydä katselemassa Jeesuksen verivaivaa Kolkatalla, ja epäilemättä uskovat, että se on heidän synteinsä edestä kaikki valmistettu. Näkevät siellä, mitä on Herra Jeesus tehnyt syntisten edestä ja niiden syntien velan maksamiseksi.
mutta siihen jäävät ristin juurelle, kun ei johdateta heitä katselemaan voittovoimaa Jeesuksen Kristuksen ylösnousemisesta. Nyt jos käymme katsomassa pääsiäisillan tapahtumaa, näemme, että tämä oli ainoa uutinen, jonka Jeesus viepi hänen opetuslapsille. Ei hän puhunut mistään muusta heille, kuin tuolla Jerusalemissa lukittuin ovien takana hän omiansa saa puhutella. Hän siellä muistuttaa heitä, niin kuin Isä lähetti minun, niin minä lähetän teidät. Puhaltaa heidän päällensä ja sanoo, ottakaa Pyhä Henki. Joille te synnit anteeksi annatte, niille ne anteeksi annetaan, ja joilta te ne pidätte, niiltä ne ovat pidetty. Tässä oli koko pääsiäisen voittosaarna julistettuna noille Jeesuksen opetuslapsille. Ja tämä voittosaarna on julistettu katuvaisille syntisille siitä tähän päivään asti, ja me rukoilemme sitä, että Herra armossansa vielä soisi sen, että näinäkin päivinä ja tänä pääsiäisenä saisimme jokaisen sanan saarnajan suusta kuulla sen lohdutuksen, jonka tahtoo Herra Jeesus kunnian Herra antaa hänen omillensa, että on syntein anteeksi antamus katuvaisille syntisille tämän maan päällä. Tämän oli saanut vaikuttaa Herran Jeesuksen verivaiva ja häpiällinen kuolema Golgatalla. Velka oli tullut maksetuksi, syntivelka, ja nyt tahtoo Jumala rakkaana taivaallisena Isänä tämän ylösnousemuksen voittovoiman suloisen evankeliumin julistuksen kautta käydä lohduttamassa katuvaisia syntisiä, murheellisia tämän maan päällä, että olkaat hyvässä turvassa, synnit ovat anteeksi Jeesuksen nimessä, ja siinä sovintoveressä, jonka hän vuodattaa Golgatan keskimmäisellä ristillä. Tähän sisältyy tämäkin Pietarin opetus, jossa hän sanoo, että teillä olisi usko ja toivo Jumalan päälle. Tämän kautta Jumala saattaa uskon ihmiselle, että hän uskoo koko Herran Jeesuksen lunastustyön päälle. Hän uskoo hänen ansionsa päälle. Hän uskoo hänen verensä voiman päälle. Hän uskoo kalliin sovintosaarnan syntein anteeksi antamuksen päälle. Nyt on Jeesus sovittanut Jumalan ja ihmisen, ja nyt on päässyt synneistänsä ihmisraukka tämän maan päällä. Usko on elävä hänen sydämessänsä, ja tämä elävä usko on saattanut hänen sydämensä sen kaltaisen toivon, joka ei häntä häpeään saata. Ajalliset toivot täällä monta kertaa tämän maan päällä, ystävän rakkaat, raukiaa turhaan. Meillä on toivoa huomisen päivän toimista. Meillä on toivoa tulevaisen vuoden tuloista, mutta nämä voi rauhoita tyhjään ja turhaan. Voi olla, ettei huominen päivä valkene meidän kohdallemme. Voi käydä, ettei tulevaisen tulot ole mistään merkityksestä, mutta Jumala on saattanut sellaisen toivon, että se ajallisesti toivotonkin ihminen, joka vain täällä ei enää näe mitään hyvää, maan päällä hän on elämänsä elänyt. Hän saa vielä viimeisinäkin hetkillä uskon silmällä katsella, siellä on parempi minua odottamassa. Tuota monta kertaa murheellista Jumalan lasta tahtoo lohtuttaa siellä. Sinä olet kaikkein pahimman elänyt. Hyvä on sinua odottamassa, kuin sinulla on iankaikkinen elämä turvattu Herran Jeesuksen suuren lunastustyön ja hänen ansionsa tähden. Tämä saattaa iloa Jumalan lapsen sitä sydämelle, että en minä ole siitä itse tehnyt mitään sen eteen. Minä olen ollut aivan niin kuin osa toin siitä,
Enkä minä kelvollinen ole ollut minun autuuteni eteen mitään tekemään, mutta Jumala on suuressa rakkaudessa ja armossansa minulle kelvottomalle kaikki mahdolliseksi tehdä. Ja tehkäät puhtaaksi teidän sielunne totuuden kuuliaisuudessa, hengen kautta veljelliseen rakkauteen, joka vilpitön olisi, ja olkaat keskenänne palavassa rakkaudessa puhtaasta sydämestä. Nyt kun on hänellä tämä kallis muistutus ihmisten eteen tuotu, hän muistuttaa heitä, kuinka he voivat tehdä puhtaaksi heidän sielunsa totuuden kuuliaisuudessa hengen kautta veljelliseen rakkauteen, keskinäiseen rakkauteen täällä Jumalan lapset toinen toistansa kohtaan. Tämän kautta ei lihallisesti, mutta hengen kautta johtatettu kuuliaisuuteen Herran Jeesuksen Kristuksen armovoiman kautta, niin siinä saamme nyt meidän kuulla täällä, että sekin täytyy puhtaasta sydämestä olla. Vilpitöintä rakkautta lihallisestikaan ei ole paljon maan päällä. Paljon enempi on vilpillistä kuin vilpitöntä. Mutta se rakkaus, joka Jumalan sydämestä on meidän sydämiimme vuodatettu, aiheuttaa vilpittömän rakkauden meidän lähimmäisiämme kohtaan. Miksi olemme siis Jumalan lapset niin monta kertaa rakastamattomat, jos Jumala on opettanut meitä rakastamaan? Sen tähden kuin haitaksi, esteeksi tulee monta kertaa tämä vanha ihminen, ja sen vaikutukset ovat suuremmat kuin sen, joka sisällisesti vaikuttaisi Jumalan rakkaudessa. Emme kantele Jumalan päälle, että hän on niin vähäisen määrän antanut tuota kallista tavaraa, ettei se riitä kaikkia ihmisiä kohtaan. Me tahtoisimme rajoittaa tämänkin rakkauden, että se kohdistettaisiin valittuja henkilöitä kohtaan, ja ei ole lukua siitä joukosta ulkopuolella olevaisia kohtaan. Mutta kuin tämä Jeesuksen muistutus on meille sen kaltainen, että se ulottaa tuo Jumalan rakkaus niin kauas, ettei ainoastansa uskon veljiä ja sisaria, eikä ainoastansa epäuskoisia kohtaan, mutta kuin Jeesus sanoo, rakastakaa teidän vihollisiannekin. Tämän kaltainen on Jumalan rakkaus, tämän kaltainen on vilpitön rakkaus, ja tämä ainoastansa vuotaa ulos puhtaasta sydämestä, sellaisesta sydämestä, joka on puhtauden saanut Herran Jeesuksen Kristuksen verenvoiman kautta, niin kuin ne, jotka jälleen syntyneet ovat, ei katoavaisesta, vaan katoamattomasta siemenestä, elävästä Jumalan sanasta, joka iankaikkisesti pysyy. Tässä on nyt uudesti syntynyt ihminen. Paljon meidän aikakautenamme on kysymystä, missä tapahtuu uusi syntyminen, millä tavalla tapahtuu uusi syntyminen. Tämän Jumalan sana on jättänyt sen kaltaiseen tilaan, ettemme tahto sen päältä alkaa riitelemään eikä pitkästi juttelemaan oman ymmärryksemme jälkeen, vaan tahtoo Pietarikin tuota näkösälle. Tämä luonnollinen syntymä tapahtuu lihan jälkeen. Tämä on lihallisesta siemenestä alkunsa saanut tämä luonnollinen ihminen, ja sen kaltaisena se pysyy kuolemansa hetkeen asti, oli se tehnyt parannuksen tai ei.
Tämä ulkonainen ihminen pysyy lihallisena ihmisenä. Se on synnin olemus niin kauan kuin se täällä elää. Mutta tämä ei ole nyt luonnollinen ihminen, vaan tämä on hengellinen ihminen, josta Pietari sanoo, että se on alkunsa saanut Jumalan siemenestä. Ja tämä Jumalan siemen on hänen sanansa. Tämä sana, josta lopulla hän sanoi, joka teidänkin seassanne saarnattu on. Tässä tulee meillä nyt, kuka ties monella sellainen paikka eteen, että me sanomme, kyllä se sanan kautta on julistettu niille, jotka ovat tuhlaaja pojan ja tyttären tavalla, maailman reissuilla kulkeneet ja kadottaneet sen hyvän oman tunnon, kuin ovat lapsuuden uskosta niin lähteneet ja ovat heidän vapahtajansa Herran Jeesuksen epäuskolla hyljänneet. Kuin ne sieltä palaavat synteen anteeksi antamuksen kautta, saavat uskon ja toivon sydämellänsä ja tulevat Jumalan lapsiksi. Tämä sana on niin vaikuttava ollut, että se on synnyttänyt heissä uuden luontokappaleen, josta Herran apostoli sanoo, on itse Herra taivaasta. Mutta toiselta puolelta kun katselemme, ei ole tarpeellista ihmisen käydä maailman reissuilla ja maailman retkillä, että hän Jumalan valtakuntaan sisälle saa tulla, vaan hän saa säilyttää uskon kautta hyvän ja puhtaan oman tunnon lapsen niin uskossa, ja se on onnellinen se ihminen, joka ei tarvitse niitä reissuja tehdä, jolla reissuilla monet meistä tuhlaajapojista ja tyttäristä on ollut. Sieltä on ollut vaikea palata takaisin. Mutta jääkö ne nyt osattomaksi nämä lapsuuden uskovaiset, kuin täällä sanotaan, että niissä uusi syntyminen tapahtuu sanan kautta. Jos me tutkimme Jumalan sanan valossa sanaa, tämä sana on itse Herra Jeesus. Ja Jeesus on itse lapsille valmistanut lunastustyön kautta ihanan ja onnellisen osan, että heitä Jumalan lapsiksi kutsutaan. Jeesus todistaa nämä sanat, että sallikaat lasten tulla minun tyköni, sillä sen kaltaisten on taivaan valtakunta. Hän ei hyljännyt lapsia. Raamattu ei sano, oliko ne kastettuja tai kastamattomia, mutta lapsia hän ei hyljännyt. Tuo pyhä sana, joka tuli lihaksi, valmisti heille iankaikkisen elämän. Ja tämän uskon kautta he saivat uuden syntymisen. Niin perustamme uuden syntymisen Herran Jeesuksen lunastustyön päälle ja sen päälle, joka on uskon saattanut meidän sydämiimme. Se sana, joka on elävä, joka elää meidänkin sydämissämme. Tämä on totinen uusi syntyminen, sillä se on Jumalasta vaikutettuna, eikä ole ihmisestä. Sillä kaikki liha on niin kuin ruoho, ja kaikki ihmisen kunnia niin kuin ruohon kukkainen. Ruoho on kuivettunut ja sen kukkainen lakastunut, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti, ja se on se sana, joka teidän seassanne saarnattu on. Nyt kun hän vertaa nämä kaksi, ihmisen lihan hän vertaa sen ruohoon ja sen kunnian ruohon kukkaiseen. Hän osoittaa sen molemmat katoon. Ruoho kuivuu ja kukkainen lakastuu, niin myös tuo ihmisen liha, se täällä katoo ja sen kunnia sen kanssa katoo. Mutta se sana, jonka kautta me olemme uuden syntymisen saaneet, se sana, joka meille saarnattu on, evankeliumin voima Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa,
se pysyy iankaikkisesti. Siis meille Jumalan sana sanoo tänä iltana, kuinka vähäpätöinen on ihminen luonnon puolesta. Se on totisesti niin kuin ruoho, ja hänen kunniansa niin kuin ruohon kukkanen. Pian on se aika, että tuuli puhaltaa meidän ylitsemme, ja se on loppu meidän luonnollisessa elämässä. Mutta voi siunattu ja onnellinen se ihminen, joka sanan kautta on saanut sen elämän, että kuin tämä savinen maja meidän purjetaan, niin sanan voima kantaa kuolemattoman sielun iankaikkiseen elämään, onneen ja autuuteen. Aamen Jeesuksen siunatussa ja aina siunaavaisessa nimessä. Aamen. Now we're going to sing in the English language, hymn number 63. I think in these sheets that were passed out to you, that you will find that there's a copy of all of these songs that we're going to sing.